Ei ole herkkua tämä pullojen keräys tälleen talvella. Sen takia mä en ole niin hirveästi kerännytkään. Mies meni ostaa tuossa pattereita. Mä en käymään tuossa kärkässä. Ja kyllä mä sitten kun mä ajattelin, että jos nyt edes vielä muutaman jälkeen edelleen löysin kaksi pussillista. Tulin Kouvolasta. Mä ajattelin, että tälleen välillä vähän mielialan ja sään mukaan. Kerään, mutta mun sormet kiertyy näitä videoja teidän. No joo, vitsi. On mä nyt saanut kassillisen jo tässä hyvä. Mä sanoin lähtiessä, että kun omien menojen mukaan, en mä vartavaa sitten lähde tälle talvella, ei mitään järkeä, mutta omien menojen mukaan vois sitten kierroksen heittää tässä samalla, niin muutaman tölkin. Jörkin sitten on löytänyt, ette uskomaan tämmösen. Kuparia. Sitten tämmösen. Tämä nuuli menee sitten tölkkimateriaaliin. Mutta mä jatkan hommia. Mä oonko tossa AP-sen tölkit keräämättä vielä. Nähdään myöhemmin sitten livessä. Kiitos.